kaikille tervetuloa seuraan. Minä olen Emmi ja tällä kertaa minulla on ensivaikutelma videossa Elfin uutukaisia tuotteita. Eli tällä kertaa ensivaikutelma videossa on Elfin huulipunia. Eli näitä huulipunia oli tullut tuonne meidän lähiapteekkiin myyntiin ja näillä on hintaa se suunnin piirtein noin 290 kappale. Ja siellä oli sävyvaihtoehtoja saatavilla sitten useita. Itsellä on nyt tässä edessä Aimolle ja tuotteita, kuten näette, ja eiköhän lähdetä heti katsomaan lähemmin tätä tuotepakkausta ja itse tuotetta. Eli tässä minulla on Elfin huulipuna pakkaus, ja tämä on tällaisen tyypillisen Elfin oman tuotepakkauksen pakattu huulipuna. Tämä on siinä mielessä erittäin hyvä, että tämä on erittäin hygieninen, koska tätä ei muut pääse testaamaan sitten tuolla paikan päällä. Eli tästä voi jo tietää sitten heti, että tämä on aivan uusi ja tätä ei ole kukaan muu päässyt testaamaan, joten saat heti jo hygienisen tuotteen itsellesi. Huulipuna oli todellakin hinnaltaan 2,90 ja itselle ei ole ollenkaan kokemusta näistä Elfin huulipunista. Minulla on ainoastaan kokemusta Elfin huulikiiloista, joten nähtäväksi sitten jää, että mitähän mieltä minä olen tuotteesta. Tällä kertaa minulla ei ole huulissa minkäänlaista huulituotetta, koska odotan innolla, että pääsen jakamaan teidän kanssanne huulinäytteitä näistä huulipunista. Tässä minulla edessä on 1, 2, 3, 4, 5. Mahtuuko vielä? Ja 6. Tässä minulla on siis 6 kappaletta Elfin huulipunia 8 eri sävyvaihtoehdosta. Kyseiset sävyt jätin sen takia hankkimatta, koska ne olivat hiukan oman, no vois sanoa makukynnyksen vähän ulkopuolella, joko ne olivat liian tummia, tai sitten ne olivat oikeastaan aika vähän jo tumman sävyisiäkin. Mutta tässä kuitenkin minulla on 6 kappaletta sävyvaihtoehtoja esitellä. Eli sävyvaihtoehtona minulla on täällä tällainen erittäin vaalea nude-sävy, ja tämä on sävyssä Nostalgic. Sitten on erittäin hempeä vaaleanpunainen sävyssä Classy. Erittäin voimakas vaaleanpunainen Flirtatious. Ihanan, vähän voisi sanoa oikeastaan tummanpunainen sävy Fearless. Sitten on tämmönen vähän rusehtavan punertava Rush. Minulla on täällä tummemman vaaleanpunainen sävy Charmy. Joten eiköhän lähdetä tutkimaan tätä pakkausta vielä tarkemmin, mitä tässä sanotaan. Elfin huulipuna on Smooth and Long Lasting Coverage. Ja tämä on pitkäkestoinen ja kuultava huulipuna. Tämä lupaa kosteuttaa, hoitaa ja sitten pehmentää huulia. Ja tämän pitäisi olla sellainen liukuva huulipuna, joka niin kuin oikeasti liukuu huulille. Ja täällä vielä sanotaan, että hetkessä kauniit terveän näköiset huulet. Ja eiköhän lähdetä avaamaan huulipunapakkaus. Huulipuna on pakattu tällaiseen hopeeseen hylsyyn. Ja tämä on aivan muovia. Siis ihan tällaista, vähän voisi sanoa, aika halppismuovia. Pohjassa on tällainen tarra, missä näkyy tämä sävy. Ja voi sanoa jo heti ensimmäisenä, että tämä korkki ei tule kauaa pysymään. Eli nämä korkit on tämmöisiä. Eli korkit on tällaisia. Ne ei meinaa oikein millään pysyä kiinni, eli ne saa painaa ja vähän ajan päästä, kun niitä käyttää, niin ne varmasti löystyy ja tää korkki on jossain meikkipussin pohjukoilla, joten tähän pakkaukseen saisi enemmän ehkä panostaa tiukemmalla korkilla. Sitten seuraavaksi, mikä tässä on, niin tää huulipuna tulee hiukan ehkä tälleen ärsyttävästi himpun verran ylöspäin tosta. Ja kun sinä yrität tällä lailla tätä korkkia laittaa tähdäten tänne kiinni, niin käy kuten minulla, eli se ottaa ton huulipunan kärkiosan helposti tähän korkkiin. Eiköhän lähdetä ensimmäisenä avaamaan nämä loputkin huulipunat ja lähdetään sitten katsomaan, mille ne näyttää sitten huulilla. Eli nyt on kaikki huulipunat avattu, eiköhän lähdetä testaamaan huulipunaa sitten huulille. Eli tehdään ihan ensimmäisenä hajutesti. Nämä tuoksuu todella herkulliselle, semmoiselle, voisi sanoa melkein karkille. Hyvin semmoinen miellyttävä tuoksu, ehkä hiukan semmoinen, voisi sanoa ehkä feikkimäinen tuoksu, mutta erittäin semmoinen karkkimainen ja miellyttävä tuoksu. Eli tässä minulla on ihan ensimmäisenä sävy Nostalgic.
Eli Nostalgic on tällainen erittäin kaunis nude sävy. Ja huulipuna näissä yhdessä pakkauksessa on noin 3,5 gramman verran. Lähdetään testaamaan ensimmäistä sävyä, eli tämä oli sävy Nostalgic. Todella kaunis tämmönen perus nude-sävy, mutta ensimmäisenä huomaan, että tämä ehkä hiukan tulee sellaisena ei niin täyteläisenä heti ensimmäisenä, eli tätä sävyä saapi rakentaa huulille ennen kuin siitä tulee tavallaan hyvin peittävä. Se tulee hiukan semmoisena nauhamaisena huulille. Tämä liukuu todellakin kauniisti huulille, mutta ainut mikä tässä on, että jos on hiukankaan kuivemmat huulet, niin tämä jääpi joka ikiseen juonteeseen kiinni. Mutta muussa tapauksessa tämä on todella ihanan tuntuinen huulilla ja tämä tuoksuu hiukan huulilla sellaiselle karkinomaiselle, sellainen miellyttävä ihana tuoksu. Huulet tuntuu todella pehmeille. Itse ainakin tykkään tästä Nostalgic-sävystä todella paljon. Tämä on hyvin tämmöinen mehukkaan nude-sävy. Kimpun verran aavistuksen verran sellainen lämmintä vaaleanpunaista seassa. Todella tämmöinen oikein ihana smoky eyes luukkien kanssa soveltuva huulipuna. Tää on aika jännä tää koostumus, koska tää hetken päästä asettuu huulille ja tää kuivuu. Siitä tulee semmonen jännä efekti. Se ei näytä semmoselle, että huulipuna on juuri levitetty huuliin, vaan se tavallaan asettuu huuliin ja se näyttääkin paljon kivemmalle kuin juuri levitetty huulipuna. Eli se pomppasee tuolta juonteesta poispäin. Eli se asettuu tähän juonteiden päällekin tää huulipuna. Aika miellyttävä koostumukselta ja ei ainakaan tunnu tässä vaiheessa mitenkään kuivattavalle. Katsotaan sitten, kun annan tämmösen niin sanotun kämmen pusun. Joo. Eli suurin osa tästä huulipunasta irtoo tänne käteen ja huulille jää vaan pelkkä semmonen aavistussävy. Eli tää on hyvin tämmönen kermamainen huulipuna, mutta ei ole huulilla mikään tämmönen pusun tai suukon kestävä. Ja itse asiassa huulilta irtoaa melkein aimo osa, melkein voi sanoa kaikki ylimääräinen sävy irtoaa käteen pussatessa. Eli huulille jää vaan ainoastaan melkein voi sanoa se pohjasävy. Pyhitäs toi sävy pois ja testataan toista sävyä huulille. Seuraavaksi voitais kokeilla tota Classy-sävyä. Ja tää Classy on tämmönen oikein, voisi sanoa jo vähän mehukkaamman vaaleanpunainen sävy. Aika voimakas. Ja tässä on vähän semmonen samantyylinen haju, mutta enemmän tuoksu jostain kumman syystä enemmän tuttifrutille. Mut katsotaas minkä näköinen tämä huulipuna on sitten huulilla. Tässä huomasin, että tämä Classy-sävy on huomattavasti paljon enemmän kuivempi huulipuna. Se ei ole niin kermainen kuin tämä Nostalgic. Sävy, ja tämä tuntuu paljon kuivemmalle koostumukseltaankin huulilla. Se ei niin sanotusti liuu, kun huulet eivät liuu. En tiedä, tarkoittaako se teille mitään, mutta huulet ei tavallaan liuu niin liukkaasti kuin tämä Nostalgic-sävy teki minun huulilla. Mutta tämä on todella kaunis. Tästä voisi enemmän sanoa, että aika pitkälti mattapintaisempi huulipuna kuin tuo Nostalgic-sävy. Ja katsotaan taas pusutesti. Tästä huomaa, että sävy irtoaa hyvin nopeasti huulilta pois, mutta silti vaikka minä annoin suukon kädelle ja tänne irtosi tosi paljon väriä, niin huulille jää todella paljon vielä sävyä siltikin. Huulet tuntuu tässä vaiheessa hyvin tämmöiselle ei niin voimakkaasti kuivattavalle, mutta kuitenkin kuiville. Seuraavaksi minulla on täällä sävy Flirtatious ja tää on tämmönen erittäin, voisi sanoa, voimakas vaaleanpunainen sävy. Ehkä enemmän tämmönen pinkahtavampi kuin tuo Classy-sävy. Mutta tässä minä huomasin, että tää huulipuna on hiukan jäykähkö. Eli tätä niin kuin hylsyä saa oikeasti vääntää, että tämä huulipunan saa esiin. Kuten huomaatte, tää naksu ja roksu. Hiukan ehkä tämmönen halpis hylsy on. Ehkä tähän hylsyyn saisi vähän enemmän panostaa, jotta huulipunan käyttäminen olisi paljon helpompaa. Tämä on tosi kiva kesäsävy. Hyvin voimakas vaaleanpunainen sävy, kuten näkyy. Itse tykkään tästäkin sävystä tosi paljon. Tämä on enemmän tämmöinen mattapintainen tämä huulipuna kuin tällainen
kultohuipuna, mitä tämä olevinaan yrittää mainostaa sen olevan. Kyllä minun mielestä tämä liukuu paljon paremmin huulilla kuin tämä Glassissa. Tehdään taas tämä huulitesti, eli tuon verran lähtee taas huulilta pois. Ja en tiedä, nyt kun en ole rajannut huulia, ja totta kai kun tällä lailla tähän nopealla tyylillä näitä huulipunia laittaa huulille, huomaan, että tämä lähtee leviää täältä huulipielistä hyvin herkästi, eli suosittelen tähän käyttämään huultenrajauskynää tämän huulipunan kanssa. Ja nämä ei ole mitenkään pitkäkestoisia huulipunia. Semmoinen kutina minulla on. Katsotaanpa sitten jotain muuta sävyä. Seuraavaksi lähdetään vähän näihin punaisiin sävyihin. Eli tässä minulla on huulipuna Charming. Ja tämä on ehkä tämmöinen, voisi sanoa, marjanpunainen, vaaleanpunainen sävy. Tämä on erittäin kivan sävyinen. Tämä on hyvin tämmöinen hyvin neutraali, käyttöystävällinen. Ja itse tykkään tuosta sävystä aika paljon, mutta näissä on semmoinen tämä tuoksu. Hetken päästä, kun sä oot käyttänyt näitä, niin se alkaa vähän tuntua silloin... En osaa paremmin selittää. Nyt tulee semmoinen sokeri yliannostus parhaiten kuvalta. Eli tämä on aika äklön makea tämä tuoksu. Ja se alkaa jossain vaiheessa ehkä tuntua sinne, että voisikohan tämä tuoksu jo lähteä huulilta pois. Tämä sävyltä on tosi kiva. Semmoinen marjanpunainen, että tämä soveltuu moniin eri meikkityyliin. Tehdään taas pusutesti. Eli nämä kaikki on tällaisia. Eli tästä siirtyy sävyä hyvin, hyvin voimakkaasti johonkin toiseen. Esimerkiksi, että jos tämän verran sävyä siirtyy huulilta kädelle, niin voitte kuvitella, kuinka paljon sävyä sitten siirtyisi vaikka jossain sovituskopissa vaatteisiin tai johonkin muuhun. Ei ehkä ihan ensimmäinen varten otettava huulipuna sellaiseen tarkoitukseen, jos lähtee shoppailemaan ja haluaa testata vaatteita. Muussa tapauksessa, kun tämä ylimääräisen tuotteen saa huulilta pois, niin se alasävy siihen jää huulille kiinni. Ja katsotaan vielä toinen testi, eli nyt kun ollaan ylimääräinen sävy suukoteltu, niin kuinka paljon tämä huulilta siirtyy sävyä muualle. Eli tuotetta siirtyy edelleen hyvin voimakkaasti ja vieläkin. Eli tämä on hyvin tämmöinen huulilta siirtyvä huulipuna, eli tämä voimakkaasti siirtyy sitten huulilta pois. Ja kuten näette, minulla ei enää ton kolmannen suukon jälkeen oikeastaan huulipuna enää ole nimeksikään enää huulilla. Seuraavaksi minulla on tässä Fearless hyvin tämmöinen voimakas huulipunasävy. Ainoastaan mikä minua tässä kennossa pelottaa, että tämä on hyvin kallista ja hiukan tänne toiseen suuntaan. Pelottaa koko ajan nostaa tämä huulipuna ylöspäin, että minä ihan kokonaan romutan tämä huulipuna. Eli tämä on tämmöinen hyvin voimakas sinialasävyinen huulipuna. Eli katsotaan. Tässä on hyvin semmoinen minttumainen. Ihan toisin tyylinen tuoksu kuin näissä toisissa. Eli tässä on semmoinen minttumainen tuoksu. En tiedä, onko se sitten tavallaan noihin huulipunasävyjen värimaailmaan menneekä tuoksu. Eli me erotetaan, että vaaleanpunaiset tuoksuu erilaiselle kuin nämä punaiset. Mutta tässä on ihan semmoinen minttutuoksu. Testataas. Tää levittyy huulille kuin unelma. Ehkä hiukan sattisesti on levittänyt tämän, mutta tämä on erittäin tämmöinen, voisi sanoa sinisävyyn menevä punainen, ja tämä saa hampaat näyttämään paljon valkoisemmille kuin ne oikeasti on. Tämä tuntuu erittäin kermamaiselle, että ihana on hangata huulia vastakkain, kun tämä on niin liukuva tämä huulipuna, ja tämä on tosi kivan tuntuinen huulilla. Tässä ei ole semmoinen äppilä tuoksukaan, mikä ei tavallaan saa semmoinen oksennusrefleksia aikaiseksi, kun on tarpeeksi pitkään joutunut sitä samaa tuoksua haistattelemaan nenän alla. Mutta on tosi kivan sävyinen tämä huulipuna. Ja katsotaan sitten huulitesti. Eli nämä ovat erittäin pigmenttisiä huulipunia ja näistä siis todellakin sitten välittyy sävyä pitkän ajan päästäkin. Ja näitä sävyjä on vaikea sitten jo hangata, koska ne tällä lailla näin sävyksi. Mutta sellainen oli tämä Fearless-sävy. Mites taas vielä toi viimeinenkin? Kunnolla saa ihan hangata tätä sävyäkin pois. Sen verran pigmenttisiä huulipunia nää on.
Oh my god, tätä punaista joka paikassa, kuten näet. Okay. Ja viimeisenä, mutta ei niin vähäisenä, on Porsche. Ja tää on tämmönen hyvin tumman, syvä, rusehtavan punainen sävy. Tää on itse asiassa tosi kaunis semmonen rusehtavan punainen oikein sävy. Tosi herkullinen. Ja tääkin on koostumukseltaan semmonen erittäin kermamainen ja liukuva. Ja tässäkin on kanssa semmonen samanlainen minttumainen tuoksu. Eli nää varmaan nää punasävyt tuoksuu vähän erilaisemmalle kuin on vaaleanpunaiset ja nuudet. Eli tämän näköinen oli siis toi Porsche-sävy. Ja kyllä, aivan. Eli nämä kaikki sävyt ovat tällaisia erittäin kermamaisia ja nämä välittyy eteenpäin hyvin herkästi. Eli tietää ainakin sen, että ostosreissupäivinä tällaisia huipunia ei kyllä ainakaan sovituskoppiin laittaisi. Kaiken kaikkiaan hintansa puolesta oikeasti aivan loistavia tuotteita. Mulla ei ole mitään huonoa sanottavaa muuta kuin, että pakkaus on erittäin kehno. Erittäin halvalla tyylillä tehty, mutta sävyvaihtoehdot ovat tosi kauniita. 2,90 kappale, joten ei ole hirveän kallista kosmetiikkaa. Minun henkilökohtaiset omat 3 sävyä, jotka ehdottomasti kannattaa hankkia. Jos tykkää tällaisista enemmän neutraalimmista sävyistä, niin siinä vaiheessa kannattaa oikeasti miettiä sitten näitä murretumpia sävyjä ostettavan. Mutta muuten 2,90 kappaleiltaan hinnaltaan, niin eivät ole hirveän kalliita. Suosittelen siis näitä Elfin huulipunia testattavaksi. Ne ovat todella edullisia, eivät maksa paljon. Ainoastaan on vaan sitten se, että mistä niitä sitten saa. Itse saan näitä ostettua tuosta minun omasta lähiapteekista täältä Kuopiosta. Mutta toivon mukaan te voitte ostaa näitä nettiapteekin kautta. Muistaakseen vain joku tämmöinen apteekkiliike on, joka myy Elfin tuotteita. Mutta toivon mukaan saatte käsinne näitä tuotteita ja pääsette testaamaan niitä. Mutta muussa tapauksessa oikeasti testattava tuote. Mutta sellainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte videosta, jos tykkäsitte, tilatkaa kanavan. Käykää liittymässä minun Facebook-yhteisöni. Lingulin Mami löytyy Facebookista ja nähdään taas seuraavassa videossa. Hei hei!